Morjesta! Tänään katsotaan lifehackeja. Mitä? Mitä? Okei. Toi on kiva toppi, mistä sä sait? Nää on mun miehen kalsarit väärinpäin. Ei, väärin meni. Mitä vittu steroideja sä antaa sille? Appelsiinille. Tää on se, miten Annoying Orange syntyy. Onko noin? Itse se rupes vekslaamaan. Joo, tollainen siitä tuli. Kyllä, tälleen se... Awesome ways to reuse plastic bottles. Tiettäks kanssa mikä awesome way... Tiettäks kanssa mikä on tosi awesome... way to reuse plastic bottles. Kierrätä! Sattuu kattoo montako pulloa on saanut puukosta tässä näitten videoiden aikana. Mut jos sun tarvii tehdä tolleen jollekin, siis onks toi se miten teille myydään riisi? Tollasessa vitun pussissa. Miksi et sä vaan ota jollain vitun desimitalla sitä sieltä pussista? Ei, ja se on eri pullo! Ei, olisit nyt edes käyttänyt saman vitun 7-upin, mut vittu piti ottaa uus pulloparka ehjän pullon. Se tarvii ensin sen kärjen, sit se otti eri pullon ja murhas sen takapäin. Ei, mitä sä teet? Noi, missä sulla oli se yksi jo? Ei, 3 pulloa, ei! Minkä vitun moppiharjan sä nyt teit? Ei, saatana! Puuvarsi 2 euroa. Terassi ja laituriharja, siinä tulee molemmat 10:llä. Vittu, seal of approval. Ai. Mitä? Kondomi sille. Mitä? Hanasta lähtee sukupuolitaudit vai? Vai oliko tää tällainen, että käytä kortsua, niin sitä ei tapahdu? Kato, ekana vehkeät valskaa. Mutta jos käyttää kondomi. 1-2 tuntia, kun käyttää kortsua, niin kaikki menee hyvin, vittu. Kortsu vekee ja pissii hyvin, kuule. Ei vittu, ei lennä seinille. Muistakaa tämä, muistakaa. Näyttää muuten hyvältä toi pitsu. Miten se liittyy mihinkään? Oli niin tulinen, että täytyy juoda maitoa. Eli jos se on tulista, niin juo maitoa. Tää oli se lifehack. En oo koskaan juonut maitoa. Enkä juo. Jos tää nyt oikeesti on lifehack, jos ei ihmiset oikeesti tiennyt sitä, että niinku capsaicini. Mikä se on suomeksi? Capsaicini, ihan sama. Siitin. Jos teille jää siitin suuhun, niin se poistaa sitä capsaicinitä sillä, että juo maitoa. Ei, otit munan väärin. Laita takaisin ja käännä se. Kananmuna säilyy pitempään noin päin. Vitun mitä? Kuinka vitun humalassa te olette? Miksi muna väärin? Nyt jos sieltä tulee jotain. Terveyskirjasto. Kuuluuko kananmuna säilyttää suippa vai tylppäkärki ylöspäin? Säilyykö munat jääkaapissa vai huoneenlämmössä? Pitääkö munat tehdä? Miten päin kananmuna pitäisi säilyttää? Kananmuna kuuluu säilyttää suippokärki alaspäin. Tämä johtuu kananmunan rakenteesta. Tylpässä päässä on ilmakupla, joka sijaitsee ilmakupla. Tuore kananmuna säilyy parhaiten 12-14 asteen lämmössä. Paras paikka kananmunan säilyttämiseen on kylmäkaappi. Mutta jos ei sellaista ole, kananmuna voi säilyttää huoneen lämmössä tai jääkaapissa. Vittu kananmunia jääkaapissa. Ja sit sieltä suoraan pannulle. Joo, katsotaan. Tehkää te teidän jääkaappimunia. Tehkää te teidän väärinpäin olevia jääkaappimunia, okei? Okay? Mä teen niinku normaalit ihmiset tekevät. Persepuoli alaspäin ja huoneen lämmös.
Mä kuvittelen, miten toi on niinku oikeesti ongelma joillain. Voi vitsi, aina kun mä käyn hakemassa mun lempparin lasiin maitoa, niin mun oreot putoavat sinne, kun mä dippaan. Mä olen hyvin varma, että jos sä tekis sitä niinku joku aivan tampio, niinku uittaa sen tuolla, ja sit kattokaa, miten solidina se menee sisään. Ja fade out. Se on selvästi ollut siellä kauemmin kuin sen dippauksen verran. Haarukka! Mitä vittua se haarukka estää sitä menemästä rikki, jos se on ollut siellä kauemman aikaa? Ei sun sormesta lähde mitään, mikä aiheuttaa sen, että se murenee. Helvetti! Äänäs puolitiehen, älä vittu rupee. Voi vittu, ei saatana, jos mulle joskus luoja siunaa jälkipolveja. Mä näen, että se vitu viiabu siellä omassa huoneessaan katsoo jotain YouTube-videoa, kun se vetää cheesy puffseja tolle, mä lyön sitä. Ei saatana. Sitten mennään saunan taakse. Ei helvetti. Hei, naiset, te olette tehneet hitaasti. Te olette meikanneet tosi hitaasti. Nyt se ongelma selvisi, miksi naisilla kestää aina niin kauan. No vittu, meikannut väärin. Jatka, fast. Slow, fast. Slow, fast. Okei. Okay. Sure. Mitä? En mä tiedä, itseasiassa jotkut tommoset mehutonkat, valmis mehutonkat yli jostain Lidlistä vois olla just tollanen. En kyllä. Hyi vittu, sillä on väärinpäin toi! Oi, sillä on vessapaperi väärinpäin, mä huomasin nyt vasta. Ei saatana! Ei vittu, kattomaan nyt näitä ihmisiä! Kun te laitatte roskikseen, niinku, kun te laitatte sen muovipussin sinne roskikseen, laittakaa toinen muovipussi siihen roskikseen. Another one. Sen jälkeen laittakaa kolmas muovipussi siihen roskikseen. Another one. Ja sen jälkeen, ootte valmiit, laittakaa neljäs roskapussi siihen roskikseen. Ja sen jälkeen, viides roskapussi siihen roskikseen. Ei tarvi kiittää. Ei toi edes mikään lifehack, toi on vaan normi asia, mitä pitää tehdä, tai kannattaa tehdä. Voi pojat, en malta taas odottaa. Onko se maski? Ei vittu! Vittu, tollanen kun tulee vastaan jossain. Mun vanha koulukaveri kertoo, että ei tarvi, että niinku lifehack säästää. Mä en tiedä, mistä tää nyt tuli. Miten säästää rahaa flashlightista? Keittää spagettia, ottaa vanhan Pringles-purkin ja pistää sinne sisään. Sitten se lisää siihen, mut kannattaa odottaa, että se jäähtyy ensin. Äsin ihan niinku se olisi koittanut. Ja mä toivon, että kun se jatkoi sitä juttua vielä. Tää ei ollut niinku, se ei ollut siinä. Sitten se jatkaa sitä juttua vielä. Niin! Ja sit kun niitä flashlightteja on erilaisia, niin jos sä kakkaat sinne, niin sä voit kuvitella, että sä panet persereikään. Kuinka vitu paljon pippuria sä tarvit? Kattokaa, se tietää, miten tyhmältä se näyttää! Lähtökohta on, että ovi aukeaa, pamauttaa seinään jälkeen. Ensinnäkin siinä on jo jälki, niin, niin se on sen jälkeen ihan sama. Mut mitä vittu se tekee? Mikä on se vastaus? Jotain muovi... Hetkinen. Ei vittu. Do it yourself, blacklight. Ei vitussa! Ei varmana toimi! Ei varmana toimi! Nyt jäit kiinni. Odottakaa. Ei vitussa toimi. No, ei tällä mitään näe. Mä voin kertoa, että nää olisi niin saakelin... tai siis... ei mitään. Ei näy mitään missään. Hyi, siellä näkyy! Hyi, saatana! Poke a hole in the bag like this. And put it in your nose and... I burned my legs! Squeeze out some glue like this. Now stick a large pillow right on top.
and then get beaten by your mom because you used glue on her favorite couch cushion. When using a hard surface like this, your computer won't overheat. Tätä mä en uskalla katsoa, koska se on kyseenalaistettu. Tsekakaa tää vitun lifehack, hei. Tsekakaa tää. Tired of not being able to drink your favorite liquids? Can't get to your sweet soda? Just unscrew the cork like this. Now you can drink all you want. Oh yes, so good. Now just take the cork and screw it back on. The liquids will stay inside. No nyt oli vitu insinööri. Hei, mulla on kysymys. Miksei se maalannut sitä ensin ja sit vast avannut? What? What? Mistä toi vesi tulee? Vittu taikatemppu! Mitä? Mä en nyt... Mitä? Missä se... Vettä vaan! Sitä vaan tulee vittu. Tälleen se toimii vittu. Afrikka, check this out! Kuka siellä takaa oli? Kuka siellä takaa oli? Kuka siellä oli? Toi vitu jätkä tuo vitu. Parasta olisi olla tulemat tänne. Nää on mun vitu ranskalaiset ja kahvi. Katsokaa tämä vitun innovatiivinen keksintö. Se vaan voi ottaa sitä pois. Joo, ja sit kans. Sukaa, bliet! Kenellä on tommoset sun? Pringlesi. Ei! Mitä?